Tervetuloa Sport Kalpamatsin lehdistötilaisuuteen ja paikalla on joukkueiden päävalmentajat. Otetaan ensin valmentajilta yleiset kommentit matsista. Pekka Virta Kalpasta voi aloittaa. Kiitos. No joo, kiitos. Tiedätte, että tulee vaikea ottelu ja tietenkin tuo alku niin teki sen vielä vaikeammaksi. Että pahin mahdollinen lähtö tuohon peliin ja sitten vahvasti hyökkäävä kotijoukkue oli jo mennä 3-0 johtoon, että onneksi ei mennyt. Ja sitten uskottiin tuohon omaan niin sanotusti ja sitten tietenkin iso hatunnosto tuolle joukkoille, että ei ruvettu yksin puskeen ja väkisin tunkeen, että muuta kuin oikeassa paikassa eli lähellä maalia ja sitten nätit ylivoimaalit. Ja sitten se kuului tietenkin tuohon tarinaan vielä, että huokastiin sitten itse tyhmänä 2 maalin johdossa vähän ja edelleen nälkäinen kotijoukko paino päälle ja oli todella lähellä, ettei sitten vielä ottanut tästä pelistä jotain mukaan. Nyt se meni näin ja me ollaan täällä tyytyväisiä ja jatketaan matkaa tuonne Porin miestä tapaamaan. Kiitos. Sitten Sportin Tomek Valtonen. Joo, me saatiin erinomainen lähtöpeli ja toinen erä oli ihan luokaton ja siinä tuli muutama kömmähdys ja sitä kautta Kalpa pääsi hyvin pelin mukaan ja sitten kolmas erä niin näennäisesti ajettiin takaa ja näin tällä kertaa. Kiitos. Kiitoksia valmentajille. Sitten lehdistön vuoro esittää kysymyksiä. Joo, Timo Kankaanpää, Ilta-Sanomat. Valtoselta olisin kysynyt, siellä oli muutamia kantaa ottavia lakanoita kannattaa katsomassa, niin miltä ne tuntuu? Siellä muun muassa teikälle se eroa vaadittiin, miten kommentoit? No lipun kun maksaa, niin voi eikö se ole silloin oikeus, että saa sanoa mielipiteensä. Ja fakta on se, että eihän me olla nyt viime aikoina pelattu hyvin ja ei siinä mitään. Ne kuuluu tähän. Kiitos. Lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos.